Tämän videon aiheena on katsojien eli teidän kiusalliset treffikokemukset. Mä en oo koskaan mun elämä aikana ollut kunnon treffeillä, paitsi nelosluokkalaisena. Mä vein tän yhden tytön elokuviin ja mua jännitti niin paljon. Siis mä en edes oikeasti pystynyt katsoa tätä tyttöä suoraan silmiin, mut se nyt enimmäkseen johtui siitä, että sä katsoo erilleen. Se oli vähän vaikeeta, you know. No mutta tosiaan tänään puhutaan teidän pieleen menneistä treffikokemuksista. Ja pieni disclaimeri tähän niin kuin aina. Tämän videon sisältö tulee olemaan todella ällöttävää, pelottavaa, ahdistavaa ja seksuaalissävytteistä. Jos koet, että oot herkkä tällaisille asioille, niin suosittelen painuu f... tuun niin kuin olisi jo. Mut jos sä koet, että sä oot henkisesti vahva ihminen, niin heitä tässä vaiheessa tykkäys. Jokainen tykkää ja saa joululahjaksi just sen asian, mitä sä oot aina toivonut. Jätät vaan joululahja, listan tonne videon kommentteihin. Mä lähetän sen joulupukille. Ja sit se tuo sulle kaikki lahjat. Tää alkaa tämmöisellä aika kevyellä. Puhkaili puukon kanssa koko treffien ajan. Ja tää on vähän jotenkin hämmentävää, että oliko sillä alusta loppuun se puukko kädessä. Mihin sä haluat mennä syömään, hä? Mikä on sun lempiruoka? Mä oikeesti tykkää susta tosi paljon. No mut joo, sä oot selvästi ollut roadmanin kanssa treffeillä ja en jotenkin yllättynyt, että kokemus on tällainen. Mitä koitti se pöllissu kengät näitä treffejä jälkeen? Treffikumppani tuli pilvessä treffeille. Kun menette sinne treffeille, vaikka se jännittäisikin tosi paljon, niin siitä huolimatta menkää paikan päälle selvin päin. Se on niin siis siisti näköistä, silmät on puoliksi auki ja ihan punaiset kuin saatana pallit. Joo, tosi kiva nähdä sua kans. Ei jos heittää akuuttia nippeä. Mä oon kuullut, että moni vetää ihan sairaat kännit tänne, kun ne lähtee treffeille. Ja sit ne on vaan siellä ihan seipäässä. Mitähän, eikö tänään irtoa muka? Näin mun sen aikaista säätöä kauppakeskuksessa ja sä halus koko aika kosketella mua seksuaalisesti. Tähän on tää Juhani Sigma Balls. Kuora haista vittu! Shout out Juhani, vanha kunnan satuloitte haistelija. No mut joo, tässä on kans toinen nyrkkisääntö, että älä koskettele sun treffikumppania seksuaalisesti kauppakeskuksessa. Äijä, kenen meni treffeille, vei mut rekkoja lastauslaiturille ja halus panna siellä. Siinä on alfa mies, hä? Panet vaan sun treffikumppani lastauslaiturilla. Sitten meet lähimmälle snaggerille ja ostat sieltä makkaraperunat. Se on saatana vaan kunnon rekka mies. Ja jos joku veis mut lastauslaiturille, niin mä vaan olettaisin jo siinä vaiheessa, mutta mut tapetaan. Koska et sä vie ketään lastauslaiturille treffeille. Sä myymään sinne huumeita, tappaa itses, tai... Murhaa jonkun. Ei puhuttu sanaakaan koko aikana, puhuttiin vaan IGn välityksellä. Jäbä muutenkin näytti ihan roskasäkiltä ja antoi paskalta haisevan hupparin mulle treffien päätteeksi. Come on, et sä nyt vois sanoa, että joku näytti roskasäkiltä? Tai silleen, että joo okei, jos sillä oli ja sen päässä ja, ja pesukarhut ja rotat juoksi ympäri sen kroppaa, niin <laughs> sit ehkä. No mutta joo, huono hygienia on itsellekin aika semmonen deal breakeri. Et jos huomaa, että toinen ei vaikka pidä huolta itsestään, se ei hampaita, se ei käy suihkussa se hiukset on rasvaset, se juo primii, ei kiitos. Sormitin naista illanvieton jälkeen pikkuhumalassa hänen kämpillä, kaikki oli hyvin. Kuitenkin pieni paha hiipi ja sitten oksesi vähän niinku sen sukuelimen päälle ja se tulehtuu. Tässä vaiheessa sanoisin, että vahinkoja sattuu kaikille, mutta tää on suoraan kuin jostain komedialeffasta. Tänkin olisi voinut välttää vaikka kääntämällä päätä, kun oksennat. Yksinkertainen tämmönen liike, koska tää vähän vaikuttaa siltä, että sä oot tähdännyt sinne. Tää on varmaan mun pahin pelko, siis se, että mä oksennan treffeillä. Ei se, että mä oksennan jonkun sukuelimen päälle, Mut okei, sekin on kyllä pahin pelko. Mä vaan pelottaisin, että kaikki menee hyvin ja sit mä vaan oksennan mun datin päälle. Ja sitten on silleen, että mikä vittu sua on vaivaa, hyi helvetti. Tää on tää perus, että menin Tinder-treffeille komean nuoren miehen kanssa, joka olikin keskiään ylittänyt mies. Yritti vielä huumata TMS, mutta onneksi näin, että se laittoi mun juomaan jotain, just tulossa vessasta. Jos siellä on joku, joka on uh, catfish, ja huomannut naisia, niin mä haluan, että sä vastaat tähän. Kun sä meet vihdoin ja viimein tapaamaan tätä ihmistä, sanotaan vaikka nyt, että sun Tinder-profiilissa on kuvia parikymppisestä naisesta ja sä ootkin 70-vuotias impotentti, raaja halvaantunut PTSDn omaava vanha pervo, niin mitä sä luulet, että tapahtuu, kun sä meet tapaat tätä toista ihmistä? Luuletko sä, että se on vaan silleen, että okei, no tää ei oo nyt ihan se, mitä mä hain, mut voin mä sunkaa panna? Ihmiset on ihan vittun outoja. Siis tää on just se syy, minkä takia sun pitää vähintään FaceTimea kerran se ihmisen kanssa, ennen kuin sä näet sit jos tulee selityksiä, että mun kamera on rikki, mun kännykkä just tippui silleen, että se kamera osui siihen niin rappusten kulmaan ja sit mun koira vielä kattaa sen kameran päällä ja se lähti irti, niin se on vähän epäilyttävää. Mun no ex poikaystävä puukolla ympäri mun kämppää ja nauro samalla. Juoksin täysillä vessaan ja kerkesin lukita oven. Sen jälkeen makoiltiin sohvalla ja sitten se laittoi räkää mun perseelle ja naureskeli sille. Tarina on 100 totta. Voi ku se selvästi tykkää susta. Se rakastaa on niin paljon, että se oli valmiin menee sun takia vankilaan. Kannattaa mennä naimisiin. Mä vaan tajuan että minkä takia sä et soittanut poliiseja. Et aluksi tää on äijä aiheuttaa sulle kuolemat traumat. Ja selkeä se vielä räkäsee sun perseellä, sun exa on psykopaatti. Mut hei, onnea teille tulevaisuuteen. Meni baarissa kumppanin kanssa naisten vessaan pienessä kännissä ja päätettiin aloittaa panohommat. Aloin sormittamaan häntä, kunnes sormeni jäi hänen alapäähän jumiin. Miten? Kesti noin puoli tuntia. Seuraavana päivänä oli niin kipeät sormet ja meni lääkäriin ja toinen sormi oli murtunut. Joko tää on maailman isoin cap, tai sit sä oot hulkkia, tai mä en vaan näen, miten tää on mahdollista. Siis sä vaan vetää niitä sormia vaan, mut sit ne ei vaan lähtenyt. Muija oli koko illan painottanut sitä, kuinka itsenäinen ja rikas se on. Lopulta kun valmiit ja syöty, ja sano, öhöm, unohdin mun lompakon kotiin, viittisitkö? Oli tilannut parin sadan euron eestä safkaa ja juomista. Varmasti ties mitä teki. Siis mitä sun pitää tilata, että sulla menee pari huntia? Ehkä mä en oo niin sivistynyt, että mä oon käynyt niin hienoissa ravintoloissa. Siis tää vaan kuulostaa siltä, että sä olet tehnyt jotain Mr. Beast haastetta. Suomen kallein ruoka ja tämä mun loserit treffikumppani maksaa tän. Tässä vaiheessa rehellisesti, tota, jos mun deittikumppani olisi vähän niinku leijunu. Joo, mä oon niin rikas, mulla on niin paljon rahaa. Mä oon siellä vaan silleen, että sorry, mä en maksa. Ja mä tiedän, että jotkut fleimaa mutta kommenteissa. Et sä muka maksais sun deittikumppanin ruokaa. Tässä tilanteessa, ja tää mun on tilanne jotain hummeria, jotain kaviaaria ja jotain maailman kalleinta kumppaa. Ja mä oon vaan itse syönyt näkkileivän. Ei natsaa ei todellakaan nähä. Olin siis joku 14-vuotias, löysin omasta mielestä aika pommin muijan. Snapattiin pari päivää, kunnes kysyin, että haluaako lähteä mukaan safkaa johonkin. Siinä venasin sitä, ja kun se tuli, niin ei jumalauta, sillä oli iso otsa. Alkoi itse naurattaa niin saatanasti, että siitä syömisestä ei tullut mitään. Nyt hei, keho rauha kaikille. Mut kuinka isosta otsasta me <tuhutaan> puhutaan? Oliko se niin iso otsa, että se pystyisi polttaa tupakan kaatosateessa? Että se vaan jatkuu loputtomiin. Mut ehkä se oli vähän yliajattelija. Se mielessä oli monta asiaa ennen näitä treffejä ja sitten sen otsa vaan kasvo hetkellisesti. Mulla on ihan helvetin iso otsa. Voitteko te kommentoida, että onks mä kaljuuntumas? Menin ekaa kertaa treffeille tyypin kaa, joka oli kehä kolmosen ulkopuolelta. Iso virhe. Tää muija oli verkkarees ja hupparis munkaan ravintolas, kun itse oli panostanut ulkonäköä kunnolla. Joudun koko ajan pitää keskustelua yllä ja se oli vaan hiljaa. Ei edes vastannut mulle, kun mä puhuin sillä. Lähdin 20 minuutin päästä pois eikä nähty enää ikinä uudelleen. Mitä, et se oli oikein kehä kolmosen ulkopuolelta? Eihä Niilo niillä oo mitään sivistystä. Ajoiko se traktorilla paikalle? Oliko se tän näköinen? Haisko se ihan navetalle? Eliks se vähän niinku luolamies, semmonen alkukantainen ihminen? Se ei niinku tajunnut vaan yhtään mistään mitään. Kun sä näytit sille iPhonein, oliko se mikä tämä on? Naurattaa vaan tää stereotypia, että se oli kehä kolmosen ulkopuolelta. No mutta teit sä selväksi tälle naiselle, että mihin ravintolaa olette menossa? Tai niinku en mä tiedä. Tai mun mielestä se on jotenkin vähän enemmän oloa sulle, että sulla on puku päällä. Ja tää muija on vaan Sillä on vaan heinäsuussa. Soittaa huuliharppua, Perkaa kalaa siinä samalla. You know, sä panostit liikaa. Olin 16, mutta latasin Tinderin ja esitin 18 vuotiaasta. Löytyi kiva mimmi, jonka kanssa lähdin treffeille, käytiin mäkkäris. Ja siellä mäkkäris mulla alkoi seisoa, jonka jälkeen sanoin, kato pöydän alle. No sitten katsoi, nousi ylös ja lähti vessaan. Siellä vessassa huomasin, että hänellä oli penis siellä peniksen kohdalla. Aika vikkelään lähdin pois. Okei, okay, niin kuin ensinnäkin... Maailman hämmentävi juttu. Mutta jos sulla on kunnos tondis päällä, Viimeinen asia, mitä sanot kellekään, on kato pöydälle. Kato pöydälle. Mm. Mä oon se vaan punnut silmää, kun sä kattoo. No, mut siinä oli teidän ö, kiusallisia treffikokemuksia. Näistä jää aina todella semmonen likainen olo. Tekis mieli vaan mennä suihkuun päiväksi ja unohtaa tää koko asia. Mut toivottavasti tässä on viihdykettä teille. Ja iso kiitos siitä palautteesta, mitä mä oon saanut mun videoihin lähiaikoina. Tuntuu kivalta nähdä, että jengi tykkää katsoa näitä. Ja tota, jos menette treffeille, menkää selvinpäin. Panostakaa pukeutumiseen. Älkää ahdistelko. Tuoksukaa hyvältä. Ja kyllä te tiedätte. Mut anyways, se oli Nova. Ja, vi ses i nästa video. Peace.